Ei, älä viitti, ei, älä sano oikeesti, come on! Hello, Sonko Kilo taas, ja tervetuloa luukku numero 16 pariin. Nyt mä en yhtään osaa sanoa, mitä siellä odottaa, koska nimestä mä en sitä osannut päätellä. Elikkä se löytyy täältä, ainakin piti löytyä, se oli itseasiassa tuolla. Hypätään tälle puolelle. Luukun nimi on Fallen Star, elikkä tää siis viittais vähän siihen, että tais adventureen, mutta en osaa sanoa. Okei, elikkä tää on semmonen vähän niinku lahjanetsintä. Eli käytännössä tähti on tippunut, se on hajonnut 9 eri osaan, elikkä kultaignotteihin, ja meidän on tarkoitus etsiä ne kaikki 9 ja craftata niistä kultablokki. Okei, elikkä tää on vähän semmonen lahjanetsintä, mutta tällä kertaa tää on vähän laajempi. Elikkä tää ei oo enää semmonen ihan sikapieni alue niinku viime kerralla. Elikkä joo, näitä meidän tosiaan pitää etsiä. Meillä on 1 ja 9 meidän pitäisi saada yhteensä aikaan. Tää ei välttämättä ookka ihan niin nopea kuin se lahjahomma. Jos käydään kattoon ensimmäisenä täältä 6 päältä. Elikkä jes, tuolla on 1. Näissä on tämmönen pieni, joo nyt mä ymmärrän. Eli näistä jokaisessa on tämmönen pieni ehkä haaste, miten sinne pääsee. Elikkä tuo meillä on vähän parkouria. Ja mä oisin voinut lyödä vetoa, että täällä on jotain. Täällä on ihan pakosti jossain kohtaa jotain. Elä nyt viitti, että täällä ylhäällä ei yhtään piilotettu. Tää oli ehkä niinku selkein paikka, mihin niitä olisi voinut pistää ja... Nope! Ei näytä olevan yhtään. Elikkä sit meidän seuraava paikka voisi olla toi. Mä mietin, että päästäänkö hän parkouraan sinne. Ai, ei, miksi me tiputtiin tosta? Ei, päästäänkö me ylös? Mä haluun vetää vähän korkeammalta tonne takas täältä, jep. Ja nyt me käytännössä voidaan ehkä päästä toi. Okei, meillä ei ole mitään chanssiäkään. Eli sit me parkourataan tää ihan legitisti läpi, näin. Ja sit, ai, päästäänkö me nää siitä, sit tosta, ei noita hyppyjä, noi on ihan järkyttäviä, ei mä en halua. Meidän pitäisi päästä tosta, eikä. Mä luulin, että se yksi parkour-luukku olisi riittänyt, mikä meillä oli, mutta näköjään täällä on lisää ja mä en pääse hyppään tota. Elikkä, me päästään nyt, jos me päästään tästä, näin. Mutta tää on semmonen hyppy. Ei, miten me päästään kiertään toi? Ihan rauhassa. Tästä ei tule uutta parkour-episodia. Hei, älä yhtään nyt viitti pelleillä mun kanssa. Noni, kiitos, jes, päästiin se. Sitten tämä, mä en halua toista mokata. Jes, kyllä. Me saadaan se chesti siitä. Huuhuhuhuhuhu. 3 kultaingottia yhteensä. Oi, että toi oli sika rasittava. Nyt mä haluan vaan kokeilla sen, oltaisiko me päästy vielä loppuun asti. Ei! Onneksi mä otin ne aikaisemmin, koska jos mulla olisi toi vika hyppy mokattu, niin ai, että se olisi ollut makosaa. Mut joo, me saatiin onneksi sieltä, eli meidän ei tarvi murehtia sitä enempää. Nyt joutuu ajatteleen. Eli meidän on tarkoitus saada varmaan redstonea tohon, yes. Kokeillaan, jos tehdään niin, että sammutetaan kaikki. Noni, sit jos me come on, eihän tää nyt ollut edes vaikee. Se sammutit kaiken ja käynnistit ton no, mä odotin, että tossa olisi mennyt hetki enemmän aikaa, mutta ei näköjään. Ja se ei näköjään sit ollutkaan siinä, vaan täällä on jonkun sortin labyrintti, mikä meidän pitää etsiä, jep. Okei, ehkä mä en puhu liian aikaisin, koska se näköjään ei auta mitään hyvää, paitsi että ei. Mä jo luulin, että se oli chesti siinä. Ei nyt tommosta. No, nyt mä ymmärrän sen, miksi oli helppo se ensimmäinen siellä. No, ehkä mä en sano mitään. Jes, me saatiin ne 5 siitä. Se on hyvä, se kannattaa aina valittaa, että joku on vaikee, niin sen jälkeen se yleensä lähtee skulaa. Nyt meidän pitäisi vaan löytää reitti takas sieltä, mistä me tultiin. Ehkä täältä on puuta tästä, yes. Elikkä täällä on sit ilmeisesti vielä puolet jossain jäljellä. Ne oli mun mielestä siellä alussa, oho, 5. Miksi tässä on 5? Ei, 1, 5. Nyt mä ymmärrän, elikkä joo. Me nähtiin silloin siellä alussa se numero 1. Ja mä olin näkevinen semmosen numerokoodihomman tossa. Elikkä meidän todennäköisesti pitää etsiä kaikki numerot, mitä täältä löytyy. Jep, elikkä 1, sit me löydettiin 5. Noni, ja sit meidän pitää etsiä vielä loput numerot ehkä, mistä me saadaan sit toi lopullinen koodi. Mut se, että missä ne numerot on, niin ne voi olla ihan semi kaukanakin. Tai no, itseasiassa ei ookaan. 3, jep. Ja saadaanko me täältä mitään? Ei. Eikä tuoltakaan.
Hei, come on! Nyt oli ovela, nyt oli sika ovela. Näkyy tommoset pienet jäiset hopperit tuolta, ja sieltä hän sen sai. Ja... look down. No mä sain sen jo, hei, come on! Toi oli huono nyt. Toi oli huono. Mä luulin, että täällä olisi ollut joku toinenkin piilo, mutta joo. Tää varmaan kertoo sitä, että se kulta löytyy tuolta. Näissä varmaan ei ole mitään enempää, hajotetaan nyt ne kaikki. Nope. Ja tuo ylhäällä, katsotaan vielä, että me ei missattu sieltä mitään. Ei, ja sit vielä toi chesti. Nope. Joten mä olettaisin, että täällä on vielä kaksi paikkaa, josta me löydetään. Eli yksi on se numeromesta, ja sit toinen on jossain. Ja se toinen, missä se on, niin siitä mulle ei mitään kärryä. Huu, eli joku koodi, meidän pitäisi kolmonen vielä saada. Okei, se oli siinä. Eli hyvä, että me ei sen kauempaa etitty noita numeroita, koska me ei oltaisi enempää löydettykään. Ja nyt meiltä uupuu enää kaksi. No onko se sit jostain näistä chesteistä vielä? Täällä se ei ole, ei ole. Eikö tuollakaan ole. Tuolta me saatiin yksi. Tuolta yksi. Ja eikö ei me saatu tuolta enää yhtä. Niinku, näissäkään se ei ole. Furna se, jos me heitään noi tonne. Noni, ne meni sinne. Ja ne, 6 months later. Ei, älä viitti, ei, älä sano oikeesti, come on. Eli, mistä toi olisi pitänyt tietää? Mä en edes tiedä, miten mä erehdyin klikkaan sitä. Mä siis etin ihan sikakauan, missä se voi olla. Ja tässähän oli nuoli, tässä chestissä. Niin nämä alla on hoppereita. Niin miten, ei kun nämä on furnaseita. Ei, mut et sä voi tietää, että se on tossa. Niin, hei, tossa on cobblestonein tekstuuri ja tossa on furnasen tekstuuri. Sä et näe, että se on siinä. Huu, siis mä olin noin lähellä, että mä en ois luovuttanut tätä koko hommaa. Siis miten voi olla noin sikapiilossa tommonen yksi blokki? Huu, star. Elikkä me saatiin se laitettua ja nyt mä epäilen, että meidän pitää käydä tänne kuusen latvaan se laittamassa. Mä en lukenut niitä ohjeita ihan täysin. Mutta tää nyt pitäisi olla aika itsestäänselvyys, elikkä star. Kyllä! Huh. Vei ihan sika kauan etsiä toi viimeinen blokki. Mut hei, tosiaan. Jos piditte tästä, niin jättäkää ihmeessä tykkäysnappia. Ja totta, ei siinä sen kummosempia. Me nähdään taas huomenna aamulla seuraavan luukun parissa. Joten se olisi siihen asti. Moi moi!